näytit jo viimeisen elämässä. Ruusu on just mitä mä oon etsinyt. Sai siltä kodin. Muona, jos mä mitenkään voisi korvata tän sille. Ihan tosi. Aivan mahdoton tapaus. Vailla omaa tuntoa. Pitää viedä teikä eteeriseen hissiin. 9 ei nyt vaan riitä. Meillä on ohjelma. 9 henkeä, mutta eri eläimillä. Älä hukkaa niitä. Mä hukun, en saa henkeä. Siis kala. Hyvät herrat, minä aion tuhota Ruusa Sharman, jotta oma keksintöni saa viimeinkin tulta alleen. Luulet, että mä sallin sen? Täytyy särkeä toi labra tuusan nuuskaksi. Rekku tuli! Tän takia laitetaan turvavyöt päälle. Mehiläisethän auttavat meitä. Nyt on meidän vuoromme auttaa. Sai sauva olla kunnollinen kissa. Ihan oikeesti. Hyvä heppa. Just noin. Miltäs tuntui tehdä jotain toisen hyväksi? Ei pöllönpää. Niin kuin äiti aina sanoi, kaikki katit on yöllä harmaita. Mitä toi muka tarkoittaa? Eli sisin on tärkein neropatti. Jaha, no kuulepa, sun äitis voi. Heippa!